syysilta. Kello oli jo 5:30, kun Mimmi ja Roosa kävelivät merenrantaan. Heidän mielestä taivas oli kuin revontulet. Mimmin vanhemmat halusivat antaa Mimmille suomalaisen yllätyksen. Ja siinä luki näin. Hei Mimmi, me jouduimme lähteä lentokoneella Ruotsiin. Tulemme 3 viikon päästä. Sinulle on yllätys nenäsi yläpuolella. Sitä ei varmaan. Saat olla Mimmillä yökylässä, kun me olemme poissa. Sitten hän huomasi leikkimökin ja se oli niin hieno, että Mimmi otti sen mukaan Roosalle loppu